Ja morjesta vaan taas jälleen kaiken karvaset katsojat. Mä tulin nyt kotia ja siis jos joku ei vielä tiennyt, niin mä olin siis eilen perjantaina 31.7. Tampereella Ratinassa, kun siellä soitti Nightwish ja sitten lämppäreinä Sonata Arctica ja Children of Bodom. Ja mä en tiedä huomaako äänestä yhtään, että me ollaan vähän paskana se, ainakin mun mielestä tuli vähän huudettua hieman ja näin. Totta kai kun Nightwish. Joo, siis aivan törkeen upea keikka oli ja siis mahtava kokemus, todella mahtava kokemus siis oikeasti, oi oi oi. Sonata Arctica, kello 16 aukesi ovet ja mentiin sinne paikkaan, missä se lava oli ja semmoinen kenttä vai mikäli onkaan. Ja kello 17.30 Sonata Arctica alkoi soittamaan ja se veti tosi kovaa settiä ja mä olin vähän hämmentynyt, kun se Tony Kakko oli hieman muuttanut hiustyyliänsä ja sillä oli jotenkin vähän meikkiä naamassa, että kun oli tottunut vähän sen pitkillä hiuksilla nähdä se musiikkivideoissa esimerkiksi ja tällaista. Ja hieman eri muuttunut ulkonäkin, mutta ei se nyt mitään. Se on, ja olisi aivan törkeän upea laulamaan niin kuin livenä oikeasti. Mä olisin uskonut, että se osaa niin hyvin laulaa livenä. Ai ai, että se oli hyvä. Ja mä oon Sonata Arctica-fani ollut tosi monta vuotta. Ja niiden ensimmäinen levy, minkä mä löysin, oli Unia. Ja se, siihen bändiin mä rakastuin välittömästi. Niin mä ajattelin, että mä hankin kaikki levyt oikeasti. Ja mulla on aivan kaikki levyt Sonata Arcticalta. Mutta ehkä pari erikoislevyä on vielä vaan puuttuu, mutta viralliset studioalbumit mulla on kaikki. Ja Children of Bodom, niin se oli aika loistava livenä. Mä tykkäsin tosi paljon, mutta siis mä en ole ollut pitkään aikaan kuunnellut Children of Bodom, enkä ollut pitkään aikaan mikään sen fani. Viimeisin levy, mitä mä olin kuunnellut, oli Are You Dead Yet? Ja sen jälkeen se vaan jotenkin innostus lopahti sitten, että mä en tiedä minkä takia, mutta mä tein pikkusen pientä koostetta sitä keikasta ja no Children of Bodom, mä en hirveästi kehdannut paljon kuvata, koska tyypit siinä vieressä innostui moshpittaamaan, niin se oli niin sekavan näköistä hirveätä tyhmää touhua, että joo, no mikä siinä jos innostuu, mutta ja sitten niin Children of Bodom rupesi soittamaan siinä kello 19.15. Ja kello 21.00 Nightwish esiintyi ja se veti suunnilleen noin 2 tunnin keikan ja se taltioi niin kuulemma sen niiden DVDlle. No mä kumminkin jotenkin vähän kuvasin pikkasen, mutta no ehkä enemmän Nightwishia, en tiedä, mutta siis yksi mun lempparibändeistä, siis Nightwish, siis aivan törkeen huikea bändi niin kuin livenä. Ja ensimmäistä kertaa näin, ja Lord Johnson, niin ihana. Ja siis se osaa kyllä hyvin laulaa, mutta ei voita tarjotusta. Mutta siis on se ainakin paljon parempi kuin Annette Olson, että siis Lord Johnson oli aivan upea. Ja se osasi sanoa ihan oikein selkeästi suomen kielellä, että kiitos tosi paljon, tai paljon kiitoksia, joku semmoinen, tai kiitos. Se ei niin kuin puhunut sillä tavalla huono suomi aksentilla, siis puhuu ihan selkeästi, se sanoo sen kiitos. Ja Marko Hietala on äijä, kun se vetää siellä kanssa niin hyvin. Ja laulettiin mukana tiettyjä, näin. Mutta erittäin paljon kiitos Sonata Arctica, Children of Bodom ja Nightwish, joka oli pääesiintyjänä. Se keikka oli aivan törkeen upea, ihan mahtava. Mä laitan tähän sen pienen koosteen ja älkää välittäkö mun huutumisesta, kilmisestä, koska mä olin siellä ihan fiiliksissä. Ja siis väkeä oli siellä ylipäälle kuulemma yli 25 000, että kyllähän siellä oli ihan kiva tiivis tunnelma. Mutta eiköhän nyt mennä asiaan. Summaro! No, on 35 minsa sitten herännyt. Tun näkyy varmaan, mutta siis joo, tänään on 31. päivä perjantaita ja menen tästä kohta Tampereelle, koska Ratinassa soittaa Nightwish. Niin mä otan tämän Condor Room Action Camera mukaan ja sillä tuloa, minkälaista matskoa tuloa, niin en mä viitti ottaa mun toista kameraa sitä, se on nyt handicamia mukaan, että se on vähän isompi sitten sinne, niin mä otan tämän kameran mukaan niin katsoo, että minkälaista matskoa sitten tulee. Että kyllä mä yritän jotenkin vähän kuvata, koska
kaikki kolme lempparibändejä siellä esiintyy. Se siis Sonata Arctica, Children of Bodom, ne on vaan siellä lämpärinä, mutta silti. Ja sitten justiin pääesintöjä Nightwish ja wow. Mutta eiköhän tästä mene eteenpäin. Yes. No niin, mä oon nyt sitten paikan päällä, mutta tuolla hän törkeästi jonoa, että taisi tulla vähän pikkasen sillä tavalla myöhässä, mutta ei tässä nyt siinä mitään. No on tässä puoli tuntia aikaa, niin kuin, no vähän puoli tuntia enää, että ovet aukeaa, mutta mitä nyt nää ilmoitti, 23 000 lippua on niin kuin, tuolla otetaan näköjään ääninäytteitä, mutta siis 23 000 lippua on myyty, niin tähän tuli ihan jumalattomasti porukkaa, että huhku. Mutta justiin niinku ihan jumalaton jono tuolla. Niin, mä oon täällä kentällä ja Sonata Arctica soittaa ihan kohta. Täällä ihan törkeästi väkiä ainakin. Oh!
Alone, the time is over.
Thank you.
Thank you.
in the park, sits to say some lies and say farewell to the world. And to the world I see it far below, wrestling his feet and the smile beneath his brow. This is a long, far garden, light at the end of the world. Thank you.
Kiitos teille kaikille ihanille ihmisille, jotka ovat tehneet tämän illan.